Hyvää maanantaita kaikille ja tervetuloa seuraamaan tätä kevään päättävää yhteentoivuusinfoa. Kevät on päättynyt jo kesän puolelle ja nyt onkin hyvä aika pysähtyä hetkeksi seuraamaan, että mitä kaikkea rakennetun ympäristön tiedon yhteentoivuuden saralla on tapahtunut tässä kuluneen kevään aikana. Mun nimi on Anssi Hänninen ja mä edistän ja koordinoin rakennetun ympäristön tiedon yhteentoivuutta ympäristöministeriössä. Ja me järjestetään tämä verkkotilaisuus yhteistyössä Kirahubin kanssa täällä Marjanolla 1 Urban 3 tilassa Helsingissä. Tänä iltapäivänä meillä on ehkä vähän laveenakin aiheena sujuvampaa rakentamista, sillä päivän ohjelma liittyy toisaalta rakennusten ja infrarakentamiseen, mutta myös siihen, miten säädösten koneenluettavuudella ja sanastojen rajapintakäytöllä voidaan tukea kira-alaa toimimaan entistä sujuvammin. Pian kuullaankin esitykset tällaisista aiheista, jotka näkyykin tässä mun takana ja nyt ruudussa. Vakioinnin teemaryhmän kuulumisista kertoo Jani Kemppainen Rakennusteollisuus RT:stä. Rakennuslain tietomalliasetuksesta ja rakentamisen lupapäätösten tietomallista kertoo Vesa Putkonen ympäristöministeriöstä. Esteettömyysasetuksen tietokomponenteista kertoo Katja Maununaho arkkitehtitoimisto Huvila Oy:stä. Teknisten verkostojen tietokomponenteista puolestaan kertoo Kaisu Laitinen Ramboll Finland Oy:stä ja lopuksi vielä yhteentoivuusalustan rajapinnoista päätöseditorikokeilussa kertoo Mikaela Hellström Verohallinnosta. Ryhtihanke on nyt ollut käynnissä jo 4 vuotta ja yhteentoivuustyössä tämä näkyy siinä, että uusien määrittelytöiden käynnistämisen sijaan tänä keväänä onkin keskitytty keskeisten sanastojen, tietomallien ja koodistojen viimeistelyyn ja vahvistamiseen. Tässä kevään aikana onkin hyväksytty yhteentoivuustyön hallintamallin mukaisesti jo useita yhteentoivuustyön tuotoksia voimassa oleva tilaan. Tämä voimassa oleva tila tarkoittaa siis sitä, että tämä aineiston sisältö on vakiintunut, tuotokset on käyty läpi meidän yhteentoivuuden teema- ja alaryhmissä alan asiantuntijoiden kesken sekä myös YM:n virkahenkilöiden kesken, ja muutoksia näihin aineistoihin tehdään sitten ainoastaan erillisen muutoshallinnan kautta. Eli sisältö ei tule muuttumaan itsestään ja siihen voi luottaa. Ja näitä tällaisia vahvistettuja tänä keväänä on tällaiset aineistot. Ensinnäkin kaavatietomalli, joka on keskeinen tietomallimuotoisen kaavan määrittely. Siinä on, sen pohjalta tehdään tulevaisuudessa tietomallimuotoista koneenluettavaa kaavoitusta, ja se on myös rakennetun ympäristön tietojärjestelmän, eli ryhtijärjestelmän alueiden käytön tietovarannon määrittelyn perustana. Myös tähän kaavamääräykseen liittyvät koodistot tullaan vahvistamaan tässä aika pian, kun saadaan niin sanottu KATI-asetus vielä vahvistettua, ja sitten onkin kaavatietomalli kokonaisuudessaan valmis. Lisäksi sanastoista ollaan saatu vahvistettua tämä meidän keskeisin rakennetun ympäristön pääsanasto. Siellä oli melkein 700 käsitettä, kannattaa mennä katsomaan. Ja lisäksi kulttuuriympäristösanasto, esteettömyyssanasto sekä akustiikka- ja meluntorjuntasanasto. Ja myös jo viime vuoden loppupuolella päättyneessä Rava 3 Pro-hankkeessa, niin siellä laadittiin järjestelmä- ja tuoteosakoodistoja LVIstä, sähköstä, talotekniikasta ja rakennusautomaatiosta, niin myös nämä löytyy nyt täältä voimassa olevana. Eli nämä kaikki löytyy avoimesti selattavissa, hyödynnettävissä yhteentoivuusalustalta. Esimerkiksi tietomallit osoitteessa tietomallit.suomi.fi ja sanastot.suomi.fi. Ne on aika helppo muistaa. Ja kaikki nämä meidän ryhtihankkeen tuotokset sitten löytyy meidän omalta nettisivuilta ym.fi kautta yhteentoimivuus. Mutta pitemmittä alustuksitta ne edetään jo tämän päivän aiheisiin, eli tänäänkin voi kommentoida näitä päivän esityksiä, aiheita Mentimeterissä, ja sinnehän pääsee menemällä osoitteeseen menti.com ja antamalla tuon ruudussa näkyvän koodin, eli 31267471. Ja tämä Mentimeter on auki koko lähetyksen ajan, ja sinnehän voi sitten jättää kommentteja ja kysymyksiä, ja nostetaan niitä esiin sitten tässä lähetyksen aikana. No niin, eiköhän me aloiteta sitten päivän esitykset, ja ensimmäisenä meille kertoo vakioinnin teemaryhmän kuulumisista Jani Kemppainen Rakennusteollisuus RT:stä. Ole hyvä. Yes, kiitoksia. Hyvää aurinkoista iltapäivää mun puolesta. Jani Kemppainen Rakennusteollisuudesta, toimitan vakioinnin teemaryhmän puheenjohtajana. Ehkä tämmöinen nopeasti ajateltuna, mitä on tapahtunut sitten viime kerran, niin ennen kaikkea, ja semmoinen ehkä iso juttu meillä on se, että vaihdettiin meidän teemaryhmän nimi. Tämä aikaisemmin käytettiin nimeä standardoinnin teemaryhmä, ja
se ei ihan suoraan kuvaa sitä, mitä me tässä meidän ryhmässä tehdään. Vakiointi on parempi termi. Standardeja tehdään jonkun verran toki kansallisestikin, niitä tehdään EU- ja Eurooppa-tasoisesti ja globaalisti, mutta otetaan me tässä meidän työssä askel lähemmäs sitä käytäntöä ja katsotaan, että miten niitä standardeja itsessään voidaan hyödyntää, kun me toimitaan rakennetussa ympäristössä ja tehdään meidän omia työtehtäviä. Ja ennen kaikkea nyt katsotaan sitä asiaa sen tiedon yhteen toimivuuden ja sen tiedon liikkumisen kannalta. Että kaikki ymmärtää ne asiat samalla lailla. Ja siihen me tarvitaan sitä vakioitua tapaa toimia. Meillä on monia eri asioita, mitä tänään iltapäivälläkin muissa esityksissä varmasti läpikäydään. Ja ajatuksena nimenomaan se, että jotta se tieto siirtyy koneelta toiselle eikä ihmiseltä toiselle, niin se edellyttää sitä, että se sisältö sinällään on vakioitu ja siinä mielessähän niin meidän teemaryhmässä kuin koko tässä yhteentoimivuustyössä tehdään hyvää ja tärkeää työtä. Noin muuten lähtökohta on se, että me pyritään katsoa se, että mitä kansainvälisesti on standardointipuolella tehty, miten me saadaan niitä standardeja hyödynnettyä ja tuotua niin kuin vähän maanläheisemmiksi eikä tämmöiseksi standarditekstiksi, vaan nimenomaan, että miten sitä hyödynnetään, mitä ne toimintatavat on, mitä ne tietosisällöt on, niin että ne on standardin mukaisia, mutta meidän ymmärtämiä, meidän tapojen mukaisia sisällöltään kaiken kaikkiaan. Meillä esimerkiksi vaikka ohjelmistot tänä päivänä on niin kuin hyvin laajalti, ne on standardin mukaisia, me ei oikeastaan tiedetäkään sitä suoraan, mutta silloin jotta me voidaan soveltaa ja käyttää niitä ohjelmistoja, niin meidänkin täytyy silloin toimia standardin mukaisesti ja se on hyvä näin. Ja toki se, että tavallaan se nimenomaan ajatuksena, että tieto siirtyy, tieto ymmärretään samalla lailla lähettävässä päässä ja vastaanottavassa päässä, niin sehän on tietenkin se meidän niin idea ja ajatus siellä taustalla. Ja totta kai se, että me saadaan digitalisaatio ylipäätään edistettyä, niin meillä on pakko olla vakioidut toimintatavat. Se on niin kuin ainut tapa edetä ja millä eteenpäin päästä. Ja tässä on se että tavallaan, mitä me teemaryhmänä tehdään. Me ei standardoida, vaan me haetaan sieltä niitä toimintatapoja ja me totta kai seurataan, mitä siellä tapahtuu. Mutta otetaan sitten siitä askel lähemmäs käytäntöä. No, viime aikoina tässä on muutamia aiheita, joita me ollaan käsitelty meidän ryhmässä. Toki niin kuin me ei suoraan tehdä tai tehdä työtä, katsotaan mitä tapahtuu ja haetaan sieltä niitä oikeita linjauksia ja taas niitä viedään kyllä eteenpäin. Rakennetun ympäristön tietomallistamisen vakiointi, hankekokonaisuus, jota Rakennustietomalli Oy pyörittää. Siellä on ollut paljon erilaisia teemoja nimenomaan tähän vakiointiin liittyen ihan nimensäkin mukaisesti. On se sitten sitä ekosysteemiä, tässä jo Anssi mainitsi aikaisemmin jo Rova 3 Pro-hankkeen, erilaiset käyttötapauskuvaukset ja muut tulee sieltä maailmasta. Hyvin semmoisia niin kuin konkreettisia, hyviä esimerkkejä siitä, että mitä se vakiointi on, millä lailla niitä asioita viedään eteenpäin. No, tässä seuraava puhuja tulee meille puhumaan paremminkin tuosta tulevasta lainsäädännöstä, mutta totta kai se tulee olemaan myös semmoinen, on ollut jo, ollaan katsottu vähän, että mitä vaateita sieltä tulee, mitä se tarkoittaa meidän toimintatavalle. Se tulee vääjäämättä muuttumaan lainsäädännön myötä, mutta että haetaan samalla myöskin sitä, että miten me voidaan vakioinnilla auttaa ja nimenomaan saada ne vaateet niin, että se on tavallaan kaikille sujuvaa ja joustavaa toimintaa ja menee siinä mielessä kaikki hyvin. Ja joka kokouksessa meillä on tietenkin tiettyjä vakioaiheita, EN, eli siis Euroopan Senin standardointi ja ISO, joka on taas globaalia standardointia, niin katsotaan, että mitä siellä tapahtuu. Niin kuin, jos katsotaan ylipäätään standardointikenttää tänä päivänä, niin tämä on yksi teema-alue, jossa tapahtuu todella paljon. Aktiivisimpia, suurimpia, missä EU-tasolla Senin työssä, niin tämä tekninen komitea 442 on, jos ei suurin, niin ainakin top 3 näistä ryhmistä. Tämä kiinnostaa hyvin paljon, ja tämä on kuitenkin suhteellisen uusi teema moneen muuhun standardointipuolelle verrattuna, ja sitä kautta seurataan, ja tapahtuu tosiaan paljon. Äänestyksiä tulee paljon, tulee uutta standardia, päivitetään olemassa olemia. Ja sitten ollaan otettu vähän mallia semanttisen yhteentoimivuuden ryhmästä, ja meillä käydään myös läpi tärkeimpiä käsitteitä
mutta hieman eri näkökulmasta, eli nimenomaan haetaan nyt sitä vakiointiteemaa ja sen vakioinnin alla olevia käsitteitä. Niitäkin riittää, ei mennä niinkään ehkä sit suoraan sinne yhteen toimivuuteen, vaan siihen tähän vakioinnin puolelle. No sitten ihan kun mainitsin, että näitä standardeja riittää, niin tässä on paljon pieniä laatikoita, joissa on pientä tekstiä, eikä tarkoitus ole näitä oikolukea. Mutta antaa teille mielikuvaa siitä vaan, että minkä tyyppisiä nämä standardit on, joita me nyt sitten tällä vakioinnin myötä pyritään tuomaan kansallisesti käyttöön. Teemoja riittää ja niiden alla on sitten paljon erilaista materiaalia. Osa näistä on julkisesti ilmaiseksi saatavissa jo tällä hetkellä, osa niistä on varsinkin EM-puolelta, niin ne on sitten maksullista materiaalia. Meillä on siellä paljon käyty läpi käsitteitä, joita me tuodaan myöskin sitten yhteentoimivuusalustalle, ja sitä kautta pyritään saamaan näitä asioita läpi. Mutta nimenomaan on hyvä mieltää se, että täällä löytyy paljon standardeja, osa on tarkempaa, osa on yleisempää, mutta materiaalia riittää. No, tämmöisenä ehkä loppukaneettina, niin jotta me voidaan tätä kaikkea muuta tehdä, niin meidän on pakko vakioida, niin kuin alussa tuossa puheenvuorossa mainitsin, niin jotta me saadaan kaikki toimimaan niin, että se tieto siirtyy, niin se täytyy olla samalla lailla ymmärrettyä tietoa, jolloin meidän täytyy jollain tapaa se sisältö määrittää ja vakioida. Tykkään itse vakiointitermistä enemmän kuin standardoinnista, siinä tulee vähän erilainen klangi ja se on ehkä vähän lähempänä tätä meidän käytäntöä. Mutta se digitalisaation edistäminen, niin siinä niin tämä on ehdoton asia. Me käytetään globaaleja ohjelmistoja, globaaleja työkaluja tänä päivänä paljon ja sitä kautta niin nämä meidän ja globaalit ohjelmistot on standardien mukaista ohjelmistoa kaiken kaikkiaan, niin totta kai niin se, että myöskin sitten ne meidän oma tekeminen pohjautuu niihin standardeihin, niin on äärimmäisen tärkeää. Ja tämä on hyvä tapa nimenomaan nähdä sitä, että mitä tuleman pitää. Jos omat tulevat työtavat kiinnostaa, niin ei muuta kuin tulkaa vakiointi teemaryhmään mukaan ja helppo tapa niin löytyy tuosta sähköpostista, eli yhteentoimivuus.ym@gov.fi, niin ei muuta kuin sinne pyyntöä, niin mukaan pääsee ja mahtuu ja voi olla oman aktiivisuutensa mukaan siellä mukana. Tässä lyhyesti ajankohtaiskatsausta. Tästä katsauksesta, jos tuut vielä tänne viereen, niin jatketaan tästä aiheesta vähän se. Ja tässä oli hyvä nyt tämmöinen ensikatsaus siihen, mitä vakiointi on, mutta jos asia jää nyt kiinnostamaan, niin mistä saisi sitten lisätietoa vakioinnista ja standardoinnista? No totta kai niin kun, tämä yhteentoimivuustyö itsessään on jo hyvää pohjaa, tietomallit, Suomi-FIS-sanastot, niin edelleen löytyy sieltä löytyy paljon. Meillä on myös sitten yksi hyvä, niin kuin mikä mainitsin tuossa, rakennetun ympäristön tietomallin vakiointityö, RYTV, sieltä löytyy Building Smartin tai rakennustietommallin kautta, niin löytyy paljon hyvää materiaalia, mitä on jo tehty. Ja siitä saa myös vähän mielikuvaa siitä, että mitä tämä kokonaisuus kaiken kaikkiaan on, ja pääsee niin kuin ensimmäisiin steppeihin, ja sitten totta kai ryhmään mukaan tulemalla, niin entistä paremmin. Aivan, ja niitä oli, eikö vaan parin kuukauden välein suurin piirtein? Suurin piirtein parin kuukauden välein. Me ei olla ihan niin aktiivinen ryhmä kuin esimerkiksi semanttinen yhteentoimivuusryhmä, mutta kuitenkin parin kuukauden välein tavataan. Hyvä. No, sä puhut siitä, että te mietitte, että miten näitä standardeja voisi ottaa tai vakioinnin tuotoksia voi ottaa käyttöön Suomessa, niin kuinka hyvin nämä suomalaiset toimintatavat on jo nyt vakioidun toimintatapojen mukaisia vai isompaa remonttia luvassa? Ei oikeastaan, siis on suhteellisen hyvin, ehkä me vähän niin kuin tiedostamattakin, niin me toimitaan standardien mukaan hyvin laajalti. Osa on niin kuin suomalaista tapaa, vaikka pinta-alamittaus, meillä tulee siihen muutoksia nyt lähiaikoina vääjäämättä, mutta standardit yleensä on aika laajoja ja laveita, katto on korkealla ja seinät leveillä. Niissä yleensä annetaan niin kuin tiettyjä formaaleja toimintatapoja tai tuloksia, tuotoksia, mitä täytyy tehdä, ja se, että me käytetään kansainvälisiä ohjelmistoja, niin käytännössä kun me niiden kautta toimitaan, niin meillä tulee niin kuin standardien mukainen toimintatapa vähän niin kuin tietämättämme jo mukaan.
Aivan. No miten jos näihin haluaa mukaan tämmöiseen kansainväliseen kehitykseen, eurooppalaiseen ja globaaliin, Joo. missä tehdään näitä tietojärjestelmiä valmiiksi standardin mukaisiksi, niin miten siihen pääsisi mukaan? No siinä on nyt sitten nimenomaan tähän Senin työhön meillä on niin kuin missä tuosta mainitsinkin jo, niin tämä on EU-tasolla hyvin suosittua. Siellä on eri teknisiä komiteoita. Tekninen komitea 442 ei sano kellekään yhtään mitään, mutta se on se paikka, jossa tätä EN-standardointia tehdään. Suomessa SFS vastaa standardoinnista, sieltä löytyy lisätietoa. Tai sitten kaikista, jos haluaa päästä helpolla, niin laittaa allekirjoittaneelle sähköpostia. Asia hoituu, mä voin laittaa linkkiä tulemaan, mistä pääsee mukaan siihen työhön. Tämä TC442 mukanaolo poikkeaa ehkä vähän muista ja siinä, että tämä on ilmasta. Voit olla hyvin aktiivinen, voit olla hyvin passiivinen sen mukaan, mikä se oma malli ja kuinka paljon haluaa siihen aikaa käyttää. Työryhmiin pääsee mukaan, iso osa työryhmistä tänä päivänä koronasta alkaen, niin työ tapahtuu etänä. Jonkun verran on EU-tasoisesti on sitten kokouksia, mutta niitä on kaiken kaikkiaan kuitenkin sitten aika vähän. Et pääsee hyvin pienelläkin kynnyksellä ja tosiaan, jos haluaa vain seurata, niin ei muuta kuin mukaan vaan. No niin, sehän kuulostaa aika semmoiselta helpolta. Joo, ja siis olen itse elävä esimerkki siitä, että en ole tietomallintaja, mutta työ opettaa ja sitä kautta niin kuin, se pikkuhiljaa tulee niin kuin siinä vähän niin kuin sivussa, niin oppii näitä asioita. Just näin. No jos palataan tähän Vakioinnin teemaryhmään, niin syksyllä taas jatkuu uusi kausi, niin minkälaisia asioita silloin on luvassa? No ihan varmasti, kun tuo Vesa tuossa kohta aloittelee omaa esitystään, niin ihan varmasti mennään siihen, että millä lailla me käytännössä tullaan toimimaan jatkossa ja sitä kautta niin kuin lakisääteiset vaateet, niiden sisällöt tulee mukaan isona osana ja totta kai edelleen meillä jatkuu esimerkiksi käyttötapauksiin liittyvät käsittelyt ja niin edelleen, ja katsotaan vähän, että mitä kaikkea tulee. Senin puolella standardoinnissa tapahtuu paljon, ja katsotaan taas, tuodaan niitä asioita myös mukaan, että kyllä siinä silleen niin kuin on mahdollisuus pysyä sitten tämmöisellä vähän niin kuin aallonharjalla mukana, että mitä tuleman pitää, mutta yritetään yhdistää sitä puhdasta teoriaa ja ehkä vähän semmoista harmaan tuntusta alustaa siihen käytäntöön ja sitä kautta niin kuin tuoda siihen semmoista hyvää ymmärrystä. No jos joku vielä empii tuolla ruudun takana, että kannattaisiko tämmöisen työn lähteä mukaan, niin mitä sä tiivistäisit, mitkä on hyödyt olla mukana teemaryhmässä? Tässä on tavallaan, ei ole mitään paineita ottaa osaa aktiivisesti, saa olla passiivinen seuraaja ja pikkuhiljaa oppia. Tavallaan pystyy tekemään täysin omaan tahtinsa sitä työtä ja oman aktiivisuutensa mukaan, mutta sitten jos ja kun jossain vaiheessa vääjäämättä, kun rakentamisen alalla toimii, niin näitä asioita tulee vastaan. Jos ei nyt, niin sanotaan, että varmastikin vuoden 2025 puolella, jos lain mukaan haluaa toimia, niin jollain tapaa täytyy pikkuhiljaa alkaa näitäkin asioita opettelemaan, niin ei ole ainakaan niin kuin syvällä synkässä metsässä, vaan pystyy pikkusen näkemään sitä polkua eteenpäin, että mistä sitä tietoa löytää, ja siinä mielessä niin suosittelen lämpimästi. Siinä oli erittäin hyvät perustelut, eli yhteentoimivuus.ym@gov.fi oli se osoite. Yes. Sinne vaan viestiä. Hyvä, no kiitos Jani tästä esittelystä ja keskustelusta, niin jatketaan me sitten tässä meidän ohjelmassa eteenpäin, ja seuraavana kuullaankin sitten rakentamislain tietomalliasetuksen ja rakentamisen lupapäätöksen tietomallin esittelystä, ja tämän kertoo Vesa Putkonen ympäristöministeriöstä. Ole hyvä, Vesa. Kiitos, Anssi. Joo, tässä alueessa onkin 2 erilaista tietomalliasiaa, eli tämä ensimmäinen rakentamislain tietomalliasetuksen tietomalli koskee noita BIM-malleja, ja sitten jälkimmäinen koskee sitten näitä loogisia tietomalleja, jotka liittyy tuohon rakentamisen lupapäätöksiin. No nyt tuo valmisteltavalla oleva ympäristöministeriön asetus rakentamislain tietomallien toimittamisesta koskee siis näitä suunnitelmamalleja, joita on rakentamisluvan liitteenä ja niiden sisältöjä. Ja ne sisällöt määritellään tässä asetuksessa. Ja tuon lain pykälät 60, 61 ja 69 on, niin kuin valtuuttaa tämän asetuksen.
Ja nyt lupahakemukseen liityttävät suunnitelmamallit kulkee sitten noiden pääpiirustusten kanssa. Eli silloin kun haetaan lupaa, niin meillä on pääpiirustukset ja suunnitelmamalli, joka on sitten IFC-muodossa tallennettu malli. Ja sen sisältöön vaikuttaa tuo, että mitä tietotarpeita rakennusvalvonnalla on ja muut viranomaistarpeet. Ja se vertautuu aika hyvin siihen, että mitä tällä hetkellä noissa rakennusluvissa kerätään tietoja. Mutta sitten nyt kun meillä on nämä BIM-mallit käytettävissä, niin se antaa kuitenkin sitten kaikille osapuolille parempaa kokonaiskuvaa tuosta rakennuskohteesta ja sen liittymisestä ympäristöön. Eli käytännössä toi on niin kuin arkkitehtimalli, tämä pääpiirustustasoinen suunnitelmamalli. Sitten mikäli rakennuskohteen laajuus vaatii, niin sitten valvonta voi pyytää näitä erityissuunnitelmia, eli rakenne- ja LVI-suunnitelmia esimerkiksi perustellusti siinä lupaprosessissa. Nyt sitten toi suunnitelmamallin sisältö, niin tässä nyt näkyy tässä kuvassa tämmöinen kerrostalon BIM-malli, jossa siis tietenkin heti me nähdään tämä kolmiulotteinen muoto, joka on olennaista, kun käytetään näitä malleja. Et vaikka me tässä puhutaankin sitten näistä liitettävistä tietosisällöistä, jotka on sitten teksti- tai numeromuotoisia asioita. Niin tässä mallissa on tuon rakennuksen sijainti näkyy, sitten on tämä sen koko geometria ja muoto kolmiulotteisena. Ja nyt tuosta kuvastakin voisi todeta, että siinä on sitten tuo rakennus ja tontti kanssa niin kuin yhdessä. Ne yleensä on sitten tietenkin erillisiä malleja toisistaan tekovaiheessa. No sitten on nämä liitettävät tiedot, joita tämän IFC-mallin mukana kulkee siinä lupahakemuksessa, niin ne on rakennushanketietoja, eli kaikkia osoitteita, omistajia ja niin edespäin, kaikkea tietoa, mikä liittyy siihen rakentamiseen. Mutta sitten myös tuon rakennusosilla on sitten oma tasonsa näissä tiedoissa, eli rakennusosien mukana kulkee tiettyä tietoa. Eli perinteisesti ne on ollut pääpiirustuksessa tämmöisiä nimiöissä ja seliteosassa näkyviä tietoja ja rakennetyypeissä olevia tietoja, jotka kertoo vaikkapa paloluokituksesta ja missä kulkee näitä paloalueiden rajoja tai sitten vaikkapa akustiikka-asiaa. Ja tuossa hakemuksessa nyt sitten toi prosessi menee sille, että näitä lupia kun haetaan, niin rakennushankkeeseen ryhtyvä käytännössä hänen edustamansa suunnittelija toimittaa kuntaan niitä tietoja ja sitten niitä käsitellään siinä lupaprosessissa ja päivitetäänkin, jos niihin tulee muutoksia ja sitten myöhemmässä vaiheessa kunta toimittaa sitten tuonne rakennetun ympäristötietojärjestelmään näitä lupatietoja. Ja vielä sen verran nyt sitten noista tietosisällöistä, jotka liittyy tähän asetukseen, niin aikaisemmin Rava 3 Pro-hankkeessa on määritelty käyttötapauksia ja sitten näihin rakennusosiin liittyviä tietoja, jotka tunnetaankin aika laajasti kentällä ja niitä tietoja sitten käytännössä sitten niin kuin tämän asetuksenkin myötä määritellään sitten käytettäväksi tässä lupavaiheessa. Sitten on tämmöinen kuin koneen luettava tieto, joka esiintyy siinä laissa useampaa kertaa, niin tässä on nyt ikään kuin 2 kaistaa esitetty tämän otsikon alla. Eli silloin, kun noita lupia haetaan, niin se IFC-malli on se, jota koneen luetaan. Mutta sitten jos syystä tai toisesta ei mallinneta tai sitten niitä tietoja ei pystytä lukemaan, niin sitten vaihtoehtoisesti toimitetaan samat tiedot tiedostona, joka on myös
koneluettava. Että tähän käytännössä varmaan tulee useitakin ratkaisuja, mitä se sitten toimii. Että tällä hetkellähän kaikkia näitä lupatietoja kerätään asiointijärjestelmissä web-lomakkeilla, niin uskoisin, että näidenkin osalta samanlaista käytäntöä tulee tapahtumaan. No toinen asia, mikä tässä kalvossa näkyy, niin on nämä erityissuunnitelmat, jonka mainitsinkin tuossa, ja tämä toteumamallintaminen, eli rakennusaikaisten muutosten päivittäminen näihin malleihin. Niin laissa ajatuksena on se, että tämä mallien ajantasaisuus siellä lupaprosessin loppuvaiheessa varmistetaan, eli toteumamallit toimitetaan, mutta niissä toteumamalleissa ei ole tarkoitus mitään niin kuin uusia tietosisältöjä tuoda, vaan että päivitetään niitä olemassa olevia sisältöjä. Okei, sitten mä siirryn tänne rakentamisen lupapäätösten tietomalleihin, jotka on tuolla yhteentoimivuusalustan tietomallityökalussa, ja tuossa kuvassa nyt näkyy näitä eri luokkia. Eli toisin sanoen kaikkia tietoja ja asioita, joita rakentamisen lupaprosessissa tarvitaan. Ja tässä tulee mukaan tietenkin sitten, jos äsken oli enemmän tätä tilaajan ja suunnittelijan näkökulmaa, niin sitten sieltä toimittamisen päästä, niin tässä tulee sitten tämä rakennusvalvonnan ja lupakäsittelyn näkökulma enemmän esiin. Ja tuo tietomalli on nähtävillä tietomallit.suomi.fi osoitteessa. Tässä tänään voi tulla tämä sama paikka jollain toisellakin osoitteella, mutta tämä on toimiva osoite tällä hetkellä, ja sitten on tämmöisiä kiinteitä osoitteita, jotka toimii sitten aina jatkossa. Ja tuossa on siis nämä lupahakemuksen komponentit, ja siinä on myös kunta-GML-sisältöjä, joita tarvitaan tällä hetkellä lupa-asioiden tiedonsiirrossa. Ja nyt tämän lupapäätösten tietomallin lempinimi on Raklu, joka on sitten tuossa web-osoitteessakin näkyvissä. Eli jos näitä määrityksiä käytetään nyt työssä ja järjestelmien rakentamisessa, niin sitten nämä tiedot on ryhtiyhteensopivia sitä kautta. Ja nyt tässä tietomallissa nämä rakentamislain korjaussarjan muutokset on huomioitu, ja lähes kaikki on vietykin valmiiksi sinne, että jotain pieniä muutoksia vielä tapahtuu siltä osin. Ja sitten kommentointikierros on alkamassa, josta puhutaan sitten tässä vielä tänään lisää. Tässä oli tämä mun esityksen osuus. Kiitoksia Vesa, ja jos tosiaan siirryt myös tänne sohvalle, niin jatketaan sitten vähän tästä aiheesta vielä lisää. Puhuit tästä rakennuksen suunnitelmamallista äsken, niin mitä tietoja lupaliitteenä olevassa rakennuksen suunnitelmamallissa sitten pitää olla ja minkä takia? Joo, no siinä tietysti keskeistä on, että tunnistetaan se rakennuskohde ja siihen liittyvät tiedot, kiinteistö ja kaikki, mitä siihen tarvitaan. Ja sitten tietysti siinä rakennusluvan kannalta on tämä sen lainmukaisuuden toteaminen, eli samalla lailla niin kuin pääpiirustuksessa pitää olla merkitty tietyt asiat, jotka liittyy turvallisuuteen, ja sitten on yleinen etu kanssa, joka sitten pitää pystyä tarkastelemaan, niin nyt tuossa tietomallissa sitten samoja asioita tarkastellaan sitä kautta, ja sitten kolmiulotteista malliin, niin siitä näkee soveltuvuus siihen ympäristöön ja kaupunkiin. Joo, ja tuossa äsken kerroit myös koneen luettavista tiedoista, että kun laissakin puhutaan näistä koneen luettavista tiedoista, niin mitä tämä käytännössä tarkoittaa sitten tämä koneen luettavuus tuossa asetuksen yhteydessä? Joo, eli nyt tietysti varmasti ehkä suuri osa lupahakemuksista tulee olemaan sellaisia, joita haetaan tietomallien avulla. Et siellä on aina piirustukset edelleen mukana, mutta on sitten tietomalli siinä kyljessä.
niin sitten tämmöinen IFC-malli on koneluettava. Ja nyt noi tiedot on sitten oma pakettinsa siinä näiden itse mallin rakennusosia ja niiden tietojen lisäksi, niin ne on siitä IFC-mallista koneluettavissa. Mutta sitten jos tosiaan ei mallinneta, niin pitää olla joku toinen tapa, jolla niitä toimitetaan. Et se on tietysti vielä määritettävänä, mutta kuten sanoin, niin varmasti asiantuntijapalvelussa niitä voidaan kerätä vähän samaa tyyppiä kuin RH-lomakkeissa tietoja tällä hetkellä. Ja sitten toki voisi olla tämmöinen ihan erillinen tiedostokin, jossa on rakenteellisesti nämä kaikki tiedot olemassa ja että niihin saa koodiston mukaiset vastaukset syötettyä. No miten sitten, kun tässä keväällä oli tämä rakentamislain niin sanottu korjaussarja, niin miten tämä on vaikuttanut tähän tietomalliin? Mitä sä arvioisit? Joo, eli nyt puhutaan siis näistä lupapäätösten tietomallista. Joo, kyllä. Niin siinä korjaussarjassa on hyvin paljon eri aiheeseen liittyviä asioita, mutta sitten itse tähän tietomalliin niin se ei vaikuttanut monenkaan kohtaan. Että siellä oli lähinnä näitä ilmastoselvitykseen liittyviä asioita, eli toi materiaaliseloste poistui siitä laista ja tilalle tuli tämmöinen rakennustuoteluettelo. Ja sitten on taas sijoittamisluvissa, eli nyt kun on vihreiseen siirtymään liittyviä energia-asioita, niin niitä tämmöisten laitosten ja voimaloiden rakentamisen helpottamiseksi on tämmöinen uusi sijoittamislupatyyppi, joka on nyt sitten kanssa sinne tietomalliin muutettu tai lisätty siihen sijoittamislupien osastoon. Ja sitten vielä ehkä siellä oli tämmöinen käsite kuin päävastuullinen toteuttaja, niin se on poistunut sieltä, niin se on sitten luonnollisesti poistettu myös tuosta tietomallista. Et siinä ne vastuut sitten siirtyy rakennushankkeeseen ryhtyvälle ja osittain myös tuonne vastaavalle työnjohtajalle. Eli voisi sanoa, että vähän tämmöisiä kevennyksiä on tullut verrattuna aiempaan. Joo, se oli tietysti tarkoituskin. Just näin. No tuossa mainitsit lopussa, että meillä on tästä rakentamisen lupapäätösten tietomallista tulossa vielä kommentointikierros, niin se on tosiaan nyt sitten tänään käynnistyy ja ilmeisesti saadaan jos chatti-ruutu näkyy seuraajilla vieressä, niin sinne tulee linkki näkyviin, mutta laitetaan myös sitä tästä mainosta kaikkia meidän mahdollisia noita postituslistoja ynnä muita pitkin eteenpäin, ja se päättyy sitten juhannuksen jälkeen maanantaina 24.6. Eli on vielä 3 viikkoa aikaa sitten antaa oma mielipiteensä tästä rakentamisen lupapäätösten tietomallista. Mitä sä sanoisit vielä loppuun, että miksi tämä mainittu RAKLU-malli, rakentamisen lupapäätösten tietomalli, miksi se on tärkeä ja mitä hyötyä siitä on koko alalle? Niin, no, se on nyt osa tätä yhteentoimivuustyötä ja miksei voisi puhua vakioinnistakin samalla, niin jotta me saadaan eri järjestelmät ja eri osapuolet kommunikoimaan keskenään yhteismitallisesti, niin silleen se on täysin välttämätöntä, että päästään digitalisaatiossa eteenpäin ja yhteiskuntaan parempia menetelmiä käyttöön. Se on justiinsa näin. Kiitos tästä esittelystä ja keskustelusta, Vesa. Kiitos. Kiitos, ja me siirrytään sitten eteenpäin, ja meillä on 3. esityksenä tänään seuraavana luvassa esteettömyysasetuksen tietokomponentit, ja tästä kertoo Katja Maununaho, arkkitehtitoimisto Huvila Oy:stä. Ole hyvä, Katja. Joo, hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Katja Maununaho ja tosiaan arkkitehtitoimisto Huvilasta tulen. Mä olen tässä työskentelyssä esteettömyysasetuksen tietokomponenttien osalta niin ollut aika lailla niin kuin, sisältöasiantuntijan enemmän, että en ole varsinaisesti tätä ennen perehtynyt, enkä ole asiantuntija sen enempää standardien tai vakioinnin tai yhteentoimivuudenkaan osalta, mutta nimenomaisesti sitten tämän työn kautta tietysti tutustunut, niin kuin tuossa aiemmin sanottiin, että työntekijänsä opettaa, niin hieman tähänkin maailmaan. Mutta tosissaan meillä Huvilla oli tässä työryhmässä ensisijaisesti nimenomaan tämän rakennetun ympäristön esteettömyyden asiantuntemuksen
myötä ja sitten taas Gravikon Oy:stä Tomi Henttinen niin tämän standardoinnin ja vakioinnin asiantuntijana kokonaisuudessa. Ja tosissaan tehtävän antoon sisältyi se, että esteettömyysasetus ja myös siihen liittyvän perustelumuistio tarpeellisilta osin oli meidän lähtöaineena ja sen esteettömyysasetuksen muuttaminen koneluettavaan muotoon tietokomponenteiksi tai tietomalleiksi. Samalla käytiin läpi tämän asetuksen liitoskohtia muihin asetuksiin, esimerkiksi käyttöturvallisuutta ja paloturvallisuutta koskeviin asetuksiin. Meillä oli lähtökohtaisesti rajapintana tämä julkaistu esteettömyyssanasto, lisäksi rakennetun ympäristön tietokomponenttikirjasto ja fyysisen rakennuskohteen tietokomponenttikirjasto. Ja me selvitettiin työssä jossain määrin sitä, että mitä mahdollisuuksia olisi yhdistää nämä esteettömyysasetuksen tietokomponentit johonkin olemassa olevaan tietomalliin, mutta tämän tehtävän luonteen vuoksi, koska oltiin tekemässä aika lailla erilaista kokonaisuutta kuin aiemmat rakennetun ympäristön tietomallit, niin päädyttiin siihen, että se ei näyttäytynyt mahdollisena ratkaisuna. Me työskenneltiin sidosryhmätyöskentelymuodossa ja sitä kautta kartoitettiin sit myös muita asetuksen ulkopuolisia tietoja ja arvioitiin niiden niin kuin tarpeellisuutta tässä asiassa. Mutta sitten loppupelissä näiden keskustelujen jälkeen päädyttiin siihen, että rajattiin selvästi siihen asetuksen tekstiin ja joiltain osin perustelumuistion tietoihin ne toteutetut tietokomponentit. Ja työn aikana kerättiin tietoa rakennetun ympäristön sanastoissa asetuksen kannalta olevista puutteista. Eli tavallaan nyt sitten kun me liitytään siihen esteettömyyssanastoon, niin miltä osin meillä on ongelmia siinä, että emme saakaan niitä meidän muodostamiemme attribuutteja tai malleja, komponentteja liitettyä valmiisiin sanastoihin, niin nämä puutteet kartoitettiin sitten tiedoksi tilaajalle. Haasteena tässä tehtävässä oli tosiaan, kuten mainitsinkin äsken, että oltiin tekemässä hieman erityyppistä tietomallia kuin mitä kukaan meidän työryhmän jäsenistä osasi etukäteen tai josta oli kokemusta. Eli meillä oli käsissä asetusteksti, jonka luolla sanoen lainsäätäjä ei todellakaan ole ajatellut millään tasolla koneluettavuutta siinä kohtaa, kun ne erilaiset pykälät on sinne kirjoitettu. Ja vielä niin kuin ehkä tämän lisäksi niin muutenkin aika niin kuin monimuotoisilla tavoilla on niin kuin erilaisia ehtoja ja poikkeuksia sinne kirjattu. Ja tämän niin kuin, tekstin sisällön muuttaminen siitä koneluettavaan niin oli suhteellisen haasteellinen tehtävä. Toinen niin kuin olennainen haaste oli se, että nimenomaan kaikki mieltäisi siitä, että olemme nyt tekemässä tietomallia, johon pystytään syöttämään se asetuksen vaatimustietosisältö. Me ei olla tekemässä tietokomponentteja, malleja, jotka kuvaisi toteutusta, joiden kautta suoranaisesti arvioitaisiin jonkun toteutetun ympäristön vaatimusten toteutumista. Ja tämä vaatii aika paljon semmoista niin kuin mindsetin muokkaamista moneen kertaan ja niin kuin ihan sanotaan, että yksittäisen työpajan sisällä yhä uudelleen palattiin siihen, että ei, toi on niin kuin tärkeä asia, mutta se ei nyt liity tähän asetustekstiin, se liittyy siihen, että miten tätä sovellettaisiin. Ja sen niin kuin pitäminen selkeänä oli niin kuin selvä haaste tässä etenkin sidosryhmätyössä, mutta kyllä myös ihan ryhmän sisäisesti. Tässä on nyt esimerkki sitten tässä, joka kuvastaa tätä ensisijaisesti ehkä tätä lakitekstin muotoon liittyvää haastetta. Tuohon on nyt kopioitu
esteettömyysasetuksen 1. pykälä, joka koskee asetuksen soveltamisalaa. Ja siellä on vihreällä korostettuna kaikki ne kohdat, jotka nyt liittyvät siihen ikään kuin mihin tätä sovelletaan. Ja tämä niin kuin itsessään jo muodostaa melko lailla monimuotoisen kokonaisuuden. Siellä on mainittu tiettyjä rakennustyyppejä, joihin tätä sovelletaan. No sitten nämä rakennustyypit, jotka on mainittu, niin niitä ei itse asiassa ole kaikkia määritetty aikaisemmin sanastoissa. Esimerkiksi nyt hallintorakennus, niin sille ei löydy mistään selkeää kuvausta. Perustelumuistiossa muistaakseni kyllä avataan, että mitä sillä tarkoitetaan, mutta sitten se olisi taas ihan hirveän pitkä rimpsu, jos sen ottaisi niin kuin siihen osaksi sitä tietomallia. No sitten taas toinen momentti tuo sen, että kyse ei ole pelkästään luvanvaraisesta uudisrakentamisesta, vaan myös niin kuin luvanvaraisesta korjaamisesta. Ja silloin siihen liittyy sit hieman erilaisia poikkeuksia siitä, että minkä rakennustyypin tai minkä tilan kohdalla tätä sovelletaan. Että kyse ei ole enää pelkästään rakennustyypeistä, vaan myös se, mikä on se tilatyyppi. Ja sitten 3. pykälä, joka siinä on, niin oikeastaan sit lopuksi kumoaa kaiken edellä sanotun ja toteaa, että tai sitten se voi olla joku tila, joka on vaan niin kuin jossain ihan missä tahansa rakennuksessa jotain tämmöistä samanlaista käyttötarkoitusta varten. No tässä nyt on esitetty sit, miten me tätä yritettiin tai miten me tätä handlattiin. Eli me muodostettiin tämmöisiä niin kuin, tietokomponentteja, joihin sisältyy sekä näitä niin kuin rakennustypologioita, että mistä rakennustyypistä on kyse, onko kysymys uudesrakennuksesta, onko kohteen rakentaminen luvanvaraista, mutta sitten toisaalta on tämä liittyvä tilakokonaisuus, eli kun on rajoitteita, jotka liittyy tilaan, niin minkälainen tilakokonaisuus, mihin tämä nyt liittyy, tämä kyseinen pykälä, ja sitten on tämä lauseke rakennuksen käyttötarkoitusta vastaava tila muussa rakennuksessa. Ja tämä oli nyt tiivein muoto, mihin me päädyttiin sitten sen 3. momentin osalta. Eli jos kyseessä on rakennuksen käyttötarkoitusta, edellä esitetyn rakennuksen käyttötarkoitusta vastaava tila jossain muussa rakennuksessa kyllä, niin silloin ikään kuin nämä vaatimukset kohdistuvat siihen. Eli tämä tavallaan niin kuin kuvastaa samalla myös sitä ratkaisua, joka me tehtiin näiden niin kuin ehtolauseiden toteuttamiseksi tämän tietomallin sisällä. Eli meillä on siellä kahdenlaisia tietokomponentteja. On sellaisia, jotka kuvastaa ominaisuuksia, rakennuksen tai ympäristön ominaisuuksia, jotka ovat ikään kuin ne, jotka määrittää niitä ehtoja, että mihin tätä sovelletaan tai missä kohtaa voidaan tehdä poikkeuksia. Ja sitten sen lisäksi on tietokomponentteja, jotka kuvastaa vaatimuksia, eli suorastaan niitä asetuksen asettamia vaatimuksia. Ja tässä tapauksessa esimerkiksi kuvassa näkyy 5. pykälän rakennuksen sisäisen kulkuväylän vihreällä ehtoja kuvaavia ominaisuustietokomponentteja ja sinisellä värillä näitä vaatimuksia kuvaamia komponentteja. Ja koska kyse oli asetuksen vaatimuksista, niin eikä toteutuksen kirjaamisesta, koska toteutuksessa saattaisi tietysti löytyä laaja valikoima erilaisia ratkaisuja, mutta asetus vaatii yleensä jonkun tietyn asian, niin aika pitkälti päädyttiin siihen, että näiden attribuuttien tyypiksi muodostuisi kytkin, eli kyllä tai ei. Tätä joko vaaditaan tai ei vaadita, ja ei ole niin kuin mitään harmaa sävyjä siinä välissä. Mutta sitten niiltä osin, kun se tietosisältö oli sellainen, johon me arvioitiin, että siihen saattaa kohdistua jatkossa lainsäädännössä myös päivityksiä, esimerkiksi, että hissiltä aletaan vaatimaan jonkinlaista erilaista sisämittaa kuin mitä siltä tänä päivänä vaaditaan, niin sitten se laitettiin numeriseen muotoon. Ja yhtä lailla tuo kääntymistilan attribuutti tuossa, koska siellä laissa on kohtia, jossa vähimmäismitta on 1500 ja kohtia, jossa vähimmäismitta on 1300, niin sitten siihen valittiin tuo numerinen muoto. Tässä on nyt kuva. Tämä on sinänsä sama sisältö kuin mikä löytyy nyt sitten sieltä yhteistoimivuusalustalta, joskin siellä graafinen ilme on hieman erilainen, mutta mä olen käyttänyt tässä edelleen tätä meidän työstövaiheen
graafista ilmettä, koska tässä on nämä värit, joilla pystyn niin kuin visualisoimaan sitä nimenomaan jakoa sinisiin, eli niitä vaatimuksia kuvaamiin komponentteja ja sitten vihreisiin, jotka on niitä ominaisuuksia, eli ehtolauseita sisältäviä komponentteja. Eli työn tuotoksista, niin tuossa on tämä meidän osoite, jossa tämä on julkaistu nyt tämä valmis tietomalli. Ja tosiaan me tunnistettiin näitä puutteita niissä sanastoissa, esimerkiksi esteettömyyssanastossa. No sitten tilaajat tietysti valisti meitä, että minkä takia siellä ei ole esimerkiksi määritelmää hissille, koska se on määritelty hissistandardeissa. Ja näin ikään kuin ei ole haluttu tuplata sitä tietoa sinne, mutta toisaalta kun yritetään muodostaa niin kuin tälle alustalle ehjää koneluettavuuskokonaisuutta, niin meillä ei ole sit mahdollisuutta viitata mihinkään, ja se jää hieman sit epävarmaksi. Hissi ei ole ehkä se niin kuin epäselvin tapaus, mutta esimerkiksi kulkuväylä, niin kuin sille ei löydy mistään selitystä, niin sitten jouduimme viittaamaan vain esimerkiksi sisätilaan tai ulkotilaan. No nämä on listattu sinänsä nyt sitten, mitä me havaitsimme näitä puutteita. Sitten se, mitä havaittiin myös, on, että kun ympäristöministeriö on kevään aikana tehnyt myös esteettömyysasetuksen toimivuusarvioin, niin siellä nousi käytännössä täsmälleen samat asiat näiksi niin kuin epäselviksi, hankalasti tulkittaviksi kohdiksi, mitä me tässä työssäkin tunnistettiin. Eli ikään kuin se, että se tieto on semmoisessa kovin tulkinnanvaraisessa muodossa, niin aiheuttaa sitten ihan käytännön tasollekin haasteita. Ja tämä tietysti sit samalla osoitti se, että jos tätä koneluettavuuden tarkastelua tehtäisiin samanaikaisesti, kun tehdään sitä lakitekstiä, niin silloin siitä päästäisiin selkeämpään lopputulokseen. Ja myös esitämme, että tämä voi toimia nyt tietynlaisena mallina sitten, kun jatkossa rakennusalan lakitekstejä muokataan tietokomponenteiksi tai tietomalleiksi. Hyvä, kiitos. Siinä olikin paljon asiaa nyt sitten napakasti esitettynä. Tulee vaan tänne viereen. Ja muistakaa katsojat muuten tämä Mentimeter siellä menti.com-sivulla. Otetaan sieltäkin kysymyksiä, jos vaan tulee sitten kommenttia mieleen. Mitä hyötyä oli tästä koko isosta määrittelytyöstä tuon esteettömyysasetuksen tiimoilta? No tavallaan tämä hyötyhän tulee siitä, että me ainakin itse ajatellaan niin, että kun se viedään se tieto koneluettavaan muotoon, niin se ei ole pelkästään koneiden ymmärrettävissä, vaan se selkeyttäisi sit muutenkin sitä, että ne tulkinnanvaraisuudet saataisiin jotenkin yksiselitteisemmin kirjattua sinne Ja näin ollen vaikka nyt suunnittelija, joka lähtee selvittämään, että no mitä tässä mun suunnittelemassani kohteessa, niin hänelle löytyisi jotenkin selkeämmässä formaatissa sitä tietoa. Eli se on niin kuin semmoinen saavutettavuuden parantaminen niin tiedolle muutenkin kuin vain digitalisaation osalta. Mutta sitten tietysti myös se, että päästään niin kuin näkemään niitä haasteellisia kohtia ja lainsäädännön jatkokehityksessä ehkä niin kuin perkaamaan niitä selkeämmiksi. Entä minkälaisia tämmöisiä käytännön soveltamismahdollisuuksia tämä tietomalli tarjoaisi suunnittelijoille? Selkeästi kyllä. Joo, me mietittiin just sitä, että tavallaan yleensä kun tietomalleista puhutaan, niin sitten heti ajatellaan myös niitä PIM-malleja ja tietyllä tavalla se, että tieto on säädetty koneluettavaan muotoon, niin se voisi mahdollistaa sitten, että tälle tekisi jonkun rinnakkaisen version, joka olisi sitten ikään kuin mietitty läpi sitä suunnitelman arviointia varten, ja sitten kun ne tuotaisiin, niiden kautta saataisiin tehtyä jotain automatisoitia säännöstöjä vaikka sitten ohjelmistoihin, jotka tarkistaisivat sitä mallia, mutta myös niin, että periaatteessa ilman sitä rinnakkaisversiota, niin tästä itsestään voisi muodostaa semmoisen niin kuin suunnittelua ohjaavan työkalun, että vaikka joku kysely, jossa vastaat, että olen tekemässä asuinkerrostaloa ja sen ominaisuudet on nämä ja nämä, niin sitten se antaisi sieltä suoraan, että okei, sinua koskee nyt nämä säännökset. Kyllä. Tämä työ oli ehkä vähän erilainen tosiaan, mitä on tehty aikaisemmin
tällä yhteentoimivuustyössä ainakin meidän rakennetun ympäristöasioissa, kun tarkasteltiin tämmöistä säännöstekstiä. Niin mitä etua sun mielestä olisi siitä, että koneluettavia lakiasetustekstejä olisi enemmänkin tehtynä tämmöisiksi koneen luettaviksi, nimenomaan vaikka nyt arkkitehtitoimiston näkökulmasta? Kyllä mä luulen, että se nimenomaan se tiedon selkeys on se olennainen pointti ja saavutettavuus sitä kautta. Sanotaan, että kyllähän nyt suunnittelijat on lukenut 100 kertaa läpi sen asetuksen ja no okei, joka kerta pitää vielä vähän tarkistaa, että miten se nyt oli kirjoitettu ja mitä tämä nyt oikein koski, mutta sitten jos mennään vielä jonnekin lainsäädännön puolelle, joka ei ole ihan niin jokapäiväistä työtä, niin se yhä olennaisemmin niin kuin palvelisi sitä, että se saavutettavuus olisi parempaa. Kyllä varmasti. No miten kun tässä tehtiin tämmöinen hyvä tavallaan semmoinen lähtölaukaus nyt tälle esteettömyysasetuksen tietokomponenttiselvitykselle, niin miten tämä työtä kannattaisi jatkaa sitten eteenpäin? Varmaan se voisi olla joku sellaisen rinnakkaisversion tekeminen, jossa olisi niin kuin tavallaan se suunnitelmamallin arviointi esimerkiksi yksi mahdollisuus, koska kyllä niin kuin sit kävi ilmi myös sidosryhmätyöskentelyssä, miten haasteellista se on niin kuin suunnitelmien arviointi. Ja tietysti mikään näistä pykälistä ei itsessään vielä tuota esteettömiä ratkaisuja, että se on aina sit lopulta siitä suunnitelmasta ja siitä kokonaisuudesta, mitä siitä muodostuu kiinni, mutta se, että ikään kuin sieltä saisi karsittua semmoiset helpot virheet niin kuin saman tien tarkastuslistoilla, niin varmasti palvelisi asiaa. Hyvä, tämä oli mielenkiintoinen katsaus tähän työhön. Kiitos Katja. Kiitos. Ja seuraavana meillä onkin sitten etänä esiintyvä Kaisu Laitinen Rambollista, joka kertoo teknisten verkostojen tietokomponenteista. Onko Kaisu kuulolla? Joo, täälläpä ollaan. Pieni hetki, mä laitan tämän esityksen vielä näkyviin. Joo, ole hyvä vaan heti kun on valmista. Tuosta. Varmistan vielä, että tuli näkyviin. Näyttäisi ainakin täältä. Kuva näkyy ja ääni kuuluu. Hyvä. Joo, kiitoksia. Tosiaan teknisten verkkojen tietokomponenttien pariin päästään nyt ja mennäänkin heti asiaan, niin saadaan aika käytettyä tehokkaasti. Tuossa näkyy perusasioita tästä meidän projektista ja täällä on äänessä tosiaan Kaisu Laitinen. Mä toimin tuossa projektipäällikkönä Rambollista työssä ja sitten meillä oli alikonsulttina Sanastokeskus ja mainio Katri sieltä ja asiantuntijatiimi tuossa ympärillä. Ja ohjausryhmä oli tosiaan ympäristöministeriöstä ja Traficomista. Hyvin asiantunteva ja tosi hyvä ohjausryhmäkin. Ja meidän päämääränä oli, kuten projektin nimi kertoo, niin nämä teknisten verkkojen tai työnimenä tai tuolla hankintavaiheessa vielä oli teknisten verkostojen tietokomponentit ja siihen liittyvä sanastotyö. Ja me tehtiin tässä työssä nyt sitten ne tietokomponentit tuommoisena tietomallina tai ydintietommallina, sitten ehdotukset koodistoluonnoksista, tuo teemasanasto ja sitten raportti, josta tämänkin esityksen näin asiat on. Sitten mistä lähdettiin liikkeelle, niin tämä teknisten verkostojen alaryhmä, eli tuohon yhteentoimivuustyöhön ryhtihankkeen semanttisen yhteentoimivuuden teemaryhmä alaryhmänä toimii siis tuo teknisten verkostojen alaryhmä, niin siellä oli päästy tämän sinisen laatikon osoittamaan tilanteeseen, eli oli jaoteltu noita järjestelmiä ja verkostoja jo siellä sitten tunnettujen lähteiden perusteella. Mutta meidän tavoitteena oli sitten niistä ponnistaa eteenpäin, eli katsoa, että mitä yhteisiä termejä, miten nämä jäsentyy ja mikä se logiikka on, jolla näitä verkkoja ja verkostoja jäsennetään.
eli yhteistä kieltä löytää näiden eri aihepiirien välille. Aika yleisellä tasolla oli tarkoitus pysyä ja hyödyntää olemassa olevia materiaaleja. Ja sitten toki tunnistaa käyttäjätarpeita, että voitaisiin tehdä tuommoisia käytettäviä ja hyödynnettäviä tuotoksia. Ja todettiin, että työn onnistumiselle keskeistä on sitten tämä rajauksen onnistuminen ja miten saadaan ristiriitoja ja käsitevalintaa onnistumaan ja ratkottua. Ja tämä oli tosiaan uudenlainen työ, että tässä oli tuo sanastotyö samassa kuin sitten tämä tietomallityö. Sitä päästiin testaamaan. Otin tähän nyt sitten tuolla liikenneväylien, liikennealueiden, yleisten alueiden ja viheralueiden tietojen esiselvityksestä, eli aikaisemmasta työstä tämmöisen muodostetun sarjakuvamaisen kuvan, eli tässä nyt sitten hahmotetaan, mitä nämä yhteiset yleisen tason tiedot on ja miksi niitä niin kuin tarvitsisi tehdä. Niin tämä ehkä keskeisin viesti on se, että jos me halutaan linkittää kaikki nimikkeistöt, ohjeet, siellä Y-alustalla olevat matskut yhteen toimiviksi, sitten tietojärjestelmien rakenteet, olemassa oleva data ja dokumentit, uudet datat ja dokumentit ja sitten vielä sillä tavalla, että tämä käyttäjäpoloinen ymmärtäisi, mistä niissä milloinkin puhutaan, niin tarvitaan sitä linkittävää yhteistä ylätason käsitteistöä ja rakennetta. Tässä on nyt sitten näytetty aika pläjäys näistä meidän tuloksista, eli mihinkä sitten päädyttiin. Ja toi aineisto on nyt tuohon kuvattuna tuon tietomallin kautta. Aika pienellä näkyy tuolla kuvassa, ja tämäkin on tämmöinen työvaiheen versio, eli siellä Y-alustalla on sitten hieman toisen näköinen kuva. Mutta ensimmäisenä kokonaisuutena näistä 5, jotka sinne tunnistettiin ja muodostui, niin oli tämä keskeiset käsitteet, eli tekninen infrastruktuuri, järjestelmä, verkosto, verkko, kokonaisuus. Mitä niillä tarkoitetaan ja miten ne niin toisiinsa suhtautuu myös. Semmoinen iso asia me tuossa ratkottiin. Toisena oli nuo teknisen verkon osat, eli mistä se yksi tekninen verkko sitten koostuu. Ja sitä on hahmotettu tuohon. Sitten, miten se tekninen verkko liittyy muuhun, eli vaikka niihin käyttäjiin tai sitten toisiin verkkoihin tai johonkin tuotantolaitokseen, niin sitä varten tuolla on nuo teknisen verkon liittymät. Sitten 4. kokonaisuus oli nämä teknisen verkon kohteet, eli enemmän tämmöinen niin kuin abstrakti, vähän kaavoitukseen ehkä viitattava tai tämmöinen luvitusasioihinkin kokonaisuus. Ja muun muassa linkkisolmumalleja tai tämmöisiä niin kuin verkkokuvauksia, niin ehkä sitten tuolta kautta pystyisi toteuttamaan. Ja sitten tietenkin tarvitaan sijainteja, eli näillä teknisen verkon kohteilla on sijainteja, niillä liittymillä on sijainteja ja sitten noilla teknisen verkon osilla on sijainteja, jotka sitten muodostaa ton koko verkon sijaintikokonaisuuden. Sitten vielä tästä niin kuin ydinasiasta, tästä keskeisimmästä jutusta, eli todettiin, että tämä tekninen verkko olisi se semmoinen niin kuin peruskokonaisuus, minkä ympärille nämä muut asiat sitten rakentuu. Ja tässä on käsitemääritelmät sen sanaston mukaisena. Ja tämä verkko on sitten tuommoinen fyysinen, selkeä, itsenäinen kokonaisuus. Ja sitten kun mennään verkostoon, niin siinä voidaan katsoa olevan yksi tai useampia noita verkkoja, teknisiä verkkoja. Esimerkiksi sanotaan vaikka sähköverkosto, että siellä voi olla kantaverkko ja sitten jotain jakeluverkkoja, ja niistä tulee verkosto. Sitten vähän erityyppinen luonne tuolla järjestelmällä tämän mukaan, eli järjestelmä olisi sitten tämmöinen toiminnallinen kokonaisuus, mikä tuottaa jotakin palvelua, vaikkapa valaistusta tai lämmitystä tai mikä se sitten onkin, minä se ilmenee se kokonaisuuden tuottama palvelu. Ja sitten vielä tuo infrastruktuuri tuolla kaiken
ylimmän tasoisena perustekijänä, mikä sitten kattaa nuo järjestelmät ja verkostot. Tämä oli mielenkiintoinen ja aikamoinen työstettävä kokonaisuus, mutta mielestäni hyvään ja selkeäseen lopputulokseen päästiin. Ja en käy tätä sen tarkemmin läpi, mutta tähän sitten sijoiteltiin, että mihinkä nuo alkuperäiset, se listaus niistä lähtökohdista, niin pääasiallisesti tai ensisijaisesti niin sijoittuisi. Sitten vielä yhteenvetona, että tosiaan tuo ylätason tietomalli ja keskeisimmät käsitteet oli tavoitteena muodostaa, ja siinä kyllä sitten hyvin onnistuttiin, ja nyt kun nämä saadaan käyttöön, niin vuoropuhelua ja yhteistä tiedonhallintaa varmasti pystytään nykyisestä selkeyttämään paljonkin. Ja tosiaan, vaikka nämä on nyt teknisten verkkojen parissa työskenteleville, mutta on varmaan iloa ja hyötyä muillekin tiedon rakenteiden ja rakennetun ympäristön tietojen kanssa työssä toimiville. Ja tämä on tosiaan tämmöinen perusrunko nyt sitten, ja tarkemmat nuo verkkotyyppikohtaiset tietomallit, koodistot, sanastot, niin ne sitten tarvitaan vielä koostaa tämän ympärille, jotta voidaan viedä käytäntöön oikein tosissaan sitten. Mutta tässä oli lyhyesti yhteenveto tuosta teknisten verkkojen älyttömän mielenkiintoisesta työstä. Kiitos Kaisu, tosiaan on mielenkiintoinen aihe ja vähän eri teema kuin näissä meidän aiemmissa töissä, mitä on tehty Ryhti-hankkeen aikana. Tässä oli myös se vähän erilaista, että tässä tehtiin terminologista sanastotyötä samassa projektissa kuin tietomallityötä, niin miten tämä yhteistyö näiden kahden sanastotyön ja tietomallityön välillä onnistuu? No kyllä kokemukset oli, kaikki ketkä niitä on nyt tässä niin kuin kertonut, ohjausryhmä ja sitten me tekijät, niin jokainen on ollut kyllä tosi tyytyväisiä, että tässä tapauksessa ainakin onnistui ihan älyttömän hyvin ja oli tosi niin kuin hyödyllistä ja tehokastakin laatia näitä tällainen käsikädessä sitä sanastoa ja tietomallia. Ja sitten koodistoon saatiin suoraan tuolta sanastosta niitä termejä. Se on kyllä ihan totta. No miten näitä tuotoksia voi sitten ottaa käyttöön? Minkälaisia ehdotuksia sulla olisi? No ensin varmaan pitää tosiaan tehdä niitä käyttötapauskohtaisia, eli tämmöisiä vaikka vesihuoltoon tai niille sähköverkoille tai viestintäverkoille, niin omia kuvauksia, että miten näitä rakenteita sitten niissä käytetään. Mutta ehkä sen voisi myös todeta, että nykyinen kielenkäyttö noiden verkostoja, järjestelmä ja verkko käsitteiden osalta varsinkin niin on tosi niin kuin sekaavaa ja poikkeaa tästä meidän tuotoksesta, niin kyllä varmasti tällaista niin kuin rummutus- ja viestintätyötä tarvitsee tosi paljon ennen kuin ne loksahtaa kohdalleen sitten nuo käsitteet ja voidaan viedä käytäntöön tiukemmin. Niin, tämmöisten vakiintuneiden termien muuttaminen on kyllä aika hidasta, se on ihan totta. No miten sitten tämmöinen yhteensovittaminen aikaisempiin sanastoihin, koodistoihin, tietomalliin, joita kuitenkin löytyy tästäkin aihepiiristä, niin mitä se vaatii? No tosiaan todettiin tuossa työn aikana ja vertailtiin vähän tuonne Y-alustalle, että mitä sieltä löytyy. Ja ei välttämättä niin kuin vaan yhteen asiaan pidä linkittäytyä. Siellä on vaikka se oli muistaakseni fyysisen rakennuskohteen tämmöinen tekninen liittymä. Mutta sitten useamman näiden tietokomponentin osalta löytyi sitten aika monta yhteensovitettavaa toista päätä. Ja sehän sitten tietenkin edellyttää, että ne yhteensovitettavat muut kohteet pitää myös keskenään harmonisoida ja yhteensovittaa. Eli vähän vastaavasti, mitä Jani tuossa alkupuolella näytti siitä standardoinnista, että kun on paljon standardeja, niin miten ne saadaan yhteen toimimaan, niin sama juttu tässäkin. Eli ne, mitä siellä Y-alustalla on ja mitä tarvitaan yhteensovittaa tai mihin kohtiin linkittyä, niin niitä täytyy käydä keskenäänkin läpi. Ehkä jos nostaa jonkun esimerkin, niin tuo elinkaari on aika hyvä, ja elinkaarikoodistot ja tämmöiset vaihe- ja tilakoodistot, niin niitä olisi tosi mielenkiintoista käydä vaikka semmoisena yhtenä kokonaisuutena läpi. Kyllä näitä löytyy kyllä jokaisesta aihepiiristä ja tämmöisestä tietotuotteesta ihan
elinkaarikoodista, se on ihan totta. No, mitä sanoisit vielä, että mitä hyötyy ylipäätään yhteisten ja yhtenäisten määritelmien käytöstä vaikka tästä teknistä verkostoista, niin on niitä suunnitteleville ja ylläpitäville organisaatioille? No kyllä tuossa ainakin kun meillä oli vesihuollon ja sitten sähköverkkojen osalta varsinkin niin asiantuntijoita, jotka tätä tekee työkseen päivittäin, niin kyllä he niin kuin moneen otteeseen tuumailivat, että se tiedon käsittelyyn kuluva aika ja ne epäselvyydet ja epävarmuudet, mitä siellä on, niin jos niitä saataisiin ratkottua ja edistettyä, niin kyllähän sillä on ihan niin kuin aika- ja kustannusvaikutuksia merkittävästi. Tiedettäisiin, mitä ne tietoaineistot on, niiden käsittely olisi selkeämpää ja helpompaa ja yhdistäminen sitten muihin tietoihin. Mutta sitten myöskin varmasti tässä aihepiirissä nyt ainakin niin tämmöisiä laatu- ja turvallisuusasioita myös tosi paljon, että nämä paljon kriittistä infraa kuvaa ja koskee, niin ne tiedot täytyy silloin olla sillä, että saadaan myös sitä omaisuutta hallittua hyvin. Kyllä. No, kiitos Kaisu tästä esityksestä ja keskustelusta. Me siirrytään ohjelmassa seuraavaksi jo eteenpäin. Ja viimeisenä varsinaisena aiheena onkin yhteentoimivuusalustan rajapinnat päätöseditorikokeilussa, ja tästä kertoo Mikaela Fellström Verohallinnosta. Ole hyvä. Joo, kiitoksia. Iltapäivää. Päätöseditori, todellakin tämmöinen kokeiluprojekti, joka toteutettiin noin vuosi sitten yhteistyössä Helsingin kaupungin ja ympäristöministeriön sekä Verohallinnon kanssa. Ja oikeastaan tämän kokeiluprojektin nimeksi olisi periaatteessa voinut tulla rakenteisen dokumentin muokkausväline, mutta oltiin keskustelussa päädytty siihen, että nimenomaan päätöstyyppiset dokumentit oli nyt mielenkiintoisia tarkastelun kohteita ja niitä ryhdyttiin tutkimaan. Mikä se varsinainen kokeiluprojektin tavoite oli? No, se oli tietysti pyrkiä siihen, että me voitaisiin tutkia, miten hyvin voidaan hyödyntää yhteentoimivuusalustalla jo määriteltyjä asioita, kuten sanastoja, koodistoja, tietomallirakenteita tämmöisessä päätöksen tuottamisessa sekä siitä näkökulmasta, että päätös voidaan ajatella, että se on rakenteinen dokumentti, eli sen dokumentin rakenne määritellään siellä yhteentoimivuusalustalla, mutta etenkin sitten, että se dokumentin sisältö, eli ne tekstit, mitä sinne tuotetaan jonkun toimivaltaisen tahon puolesta, niin noudattaisi samaa terminologiaa, eli käytetään käsitteitä samassa määrityksessä, vaikka päätöksen tekijä olisi eri organisaatiossa silloin, kun puhutaan siis päätöksestä, joka käsittelee samaa aihepiiriä. Ja kokeilun aikana, koska osapuolena oli myös Helsingin kaupunki, niin päädyttiin siihen, että testataan kokeilukohteena, tutustuttiin tuohon Helsingin kaupungin yleisen alueen lupakäsittelyn viranomaispäätösrakenteisiin. Kokeiluprojekti oli melko pienehkö. Meillä oli yksi tekninen toteuttaja mukana, eli Antti Turpeinen, ja työryhmä sitten, joka käsitteli ja teki nämä määritykset tälle asialle, niin koostui meikäläisestä, ja sitten Helsingin kaupungin puolelta oli Taina Nurmela ja sitten YM:n puolelta Anssi ja Anju Asunta ja Juha-Pekka Maijala. Eli tällä porukalla saatiin tämä vietyä läpi. Ja se, mikä oli tässä niin kuin taustalla, oli oikeastaan ajatus siitä, että yhteentoimivuus, sehän jaetaan usein 4 eri kerrokseen oikeastaan. Puhutaan oikeudellisesta yhteentoimivuudesta, organisatorisesta ja sitten tekniikasta ja semantiikasta. Ja tässä yritettiin tutkia, että voitaisiko näitä periaatteita soveltaa tämmöiseen dokumentin tuotantoon. Eli silloin kun tehdään päätös, niin saadaanko me aikaiseksi päätös, joka esimerkiksi semanttisesti on tuotettu ja ymmärrettävissä samalla tavalla lähettävässä päässä ja vastaanottavassa päässä, eli käytetään samaa terminologiaa, kun sitä päätöstä tuotetaan. Toinen näkökulma on se, että voiko sen päätösdokumentin rakenne olla itse asiassa valmiiksi vähän lomakemainen, ja voidaanko sitä ohjata just näillä tietomalleilla, että minkälainen se lomake olisi. Eli näitä näkökulmia niin oli jo tutkittu vähän aikaisemmin ja todettiin, että ne voisi soveltua hyvin tähän päätöstekstin tuotantoajatukseen. Ja sitten toinen näkökulma tässä kokeilussa oli todellakin se, miksi Verohallinto oli tässä mukana, ei niinkään sisällöllisesti, vaan enemmän mahdollistavana tahona.
Me nimittäin tuotettiin tämä päätöseditori tämmöiselle Mini-Suomi-alustalle, eli yhteinen kokeilukehittämisalusta, joka on ihan avoin julkishallinnossa ja muutenkin, ja sillä voidaan tehdä erilaisia kokeiluja hyvinkin vapaasti. Ja näissä kokeiluissa pyritään nimenomaan tulevaisuusorientoituneesti mallintamaan erilaisia uusia innovatiivisia ratkaisuja ja kokeilla uusia teknologioita. Esimerkkinä tässä tapauksessa, että kun tiedettiin, että yhteentoimivuusalustalla on näitä rajapintoja, joita voisi hyödyntää esimerkiksi sanastotyökalussa tai koodistotyökalussa, niin niitä haluttiin sitten kokeilla tässä kontekstissa. Ja kaikki nämä täällä Mini-Suomi-ympäristössä tuotetut kokeilut, kuten päätöseditori, niin ne on sitten vapaasti myös jatkohyödynnettävissä. Itse asiassa koko päätöseditorikin rakentui aikaisempien kokeilujen varaan hyvin pitkälti. Eli tämä on tämmöinen jatkuma, mikä tästä syntyy. Ja Mini-Suomen kustannukset on yllättävän suppeat, ja ne käytännössä sitten tapahtuu sitten tämä kustannuspuolen hoitaminen sillä tavalla, että Verohallinto ylläpitää palvelua, mutta jos joku haluaa tulla sinne jotain uutta rakentamaan, niin silloin pitää tuoda omat resurssit tai omat rahat mukaan. Ja yhteentoimivuusalustan hyödyntäminen kokeilussa, mitä osioita tuolta yhteentoimivuusalustalta, eli näistä työkaluista ja niiden tuotoksista nyt sitten hyödynnettiin. Ensinnäkin meillä oli taustalla se, että päätöksen rakenne, niin se tässä kontekstissa määriteltiin, jota oli jo valmiiksi määritelty, eli rakentamisen lupien tietomallin sen hetkisen version perusteella. Meillä oli tammikuun 2023 versio, joka oli se tietokomponenttikirjasto tai ydintietomalli siellä taustalla, ja kokeilua varten sitten sitä rajatusta tietosisällöstä tehtiin tämmöinen oma soveltamisprofiilinsa, eli sen päätöksen oma tietorakenne, joka löytyy edelleenkin tuolta tietomallit-työkalusta, sitä voi käydä katsomassa. Ja sitten se mielenkiintoinen lisäys, jota nyt sitten varsinaisesti se pihvi tässä oli, että kun päätösrakenteessa on tekstikenttiä, jotka on aika pitkälti, monet niistä on sitten semmoisia vapaatekstikenttiä, niin katsottiin, että voisiko sitä vapaan tekstin muodostamisen tekemistä vähän rajoittaa niin, että kun käytetään tiettyjä termejä, niin varmistutaan siitä, että käytetään niitä termejä jossain tietyssä merkityksessä. Eli voidaanko katsoa olemassa olevista sanastoista, että jos siihen päätöstekstiin kirjoitetaan vaikkapa rakennus tai kiinteistö tai mikä tahansa termi, joka on jo määritelty, niin linkitetään sinne sanastoon. Ja tällä tavalla varmistutaan jopa koneluettavasti, että se päätösteksti noudattaa sitä yhteisesti sovittua terminologiaa. Tässä kokeilussa ei rajattu sanastoja mitenkään, vaan käsitteitä haettiin kaikista yhteentoimivuusalustalla julkaistuista sanastoista. Ja mielenkiintoinen erityispiirre siinä, mikä myös hyödynnettiin, joka oli jo toteutettuna tuolla Mini-Suomessa, oli tämmöinen lemmaus, eli perusmuotoistaminen, eli tarkoittaa, että kirjoittajan ei itse tarvinnut siinä päätöstekstiä kirjoittaessaan miettiä, että mikä on perusmuoto tästä sanasta, löytyykö se sanastosta, vaan tämä väline automaattisesti muodosti sen perusmuotoisen ja haki sieltä sanastoista sitten näitä termejä, joita pystyy linkittämään. Ja myös tuossa vihreässä ruudussa mainitaan, että koodistot on tietysti tärkeitä, eli tietyissä päätösdokumentin tekstikentissä, niin ne arvot voidaan ottaa suoraan jostain koodistosta, että ne ei ole vapaasti kirjoitettavaa tekstiä, vaan valitaan jostain alasvetovalikosta, niin tätäkin kokeiltiin. Ja tuloksina niin syntyi todellakin tämmöinen rakenteisen tekstin tuotannon mahdollistava tekstieditori. Rakenne ensinnäkin perustuu soveltamisprofiiliin. Hyöty tässä muuten on sitten myös se, että kun se perustuu soveltamisprofiiliin, niin se lopputuotos on sitten jotain rakenteista tekstiä jossain teknisemmässä muodossa, esimerkiksi JSONia tai XML. Meidän tapauksessa se oli JSONia. Ja käyttöliittymä toteutettiin tähän myös, jotta päätöksen laatija voi siis tuottaa näitä taustalla olevan tietomallin mukaisia päätöksiä. Eli meillä on kokeiluympäristö vielä pystyssä, ja ne voi käydä katsomaan. Ja rakenteinen päätös sinällään siis viittaa asiakirjaan, joka noudattaa tiettyä ennalta määritettyä rakennetta. Eli tietomallissa soveltamisprofiilissa se rakenne on määritelty. Ja onnistuttiin tässä tuloksena osoittamaan, että yhteentoimivuusalustan tarjoamat rajapinnat toimii siten, että tietomallin mukaisessa rakenteisessa päätöksessä on mahdollista linkittää sieltä päätöstekstistä käsitteitä suoraan johonkin sanastoon ja käyttää myös päätöksen valikoissa sitten näitä koodistojen koodiarvoja. Eli tämä onnistui. Mainitsemani tietomalli löytyy edelleenkin siis yhteentoimivuusalustalta tietomallit suomi.fi. Paatos Edit on tuo mallin konekielinen nimi. Eli se on suppea otos siitä laajemmasta tietokomponenttikirjastosta, jolloin säilyy tämä yhteentoimivuus, eli että meillä on samat luokat ja attribuutit tässä soveltamisprofiilissa kuin laajemmassa kokonaisuudessa.
Ja täällä on todellakin edelleen mahdollisuus, tämä Minisuomi-alusta mahdollistaa sen, että sinne jää asiat ikään kuin pystyyn pidemmäksi aikaa, eli ne ei katoa eetteriin, vaan päätöseditori, joka on jo vuoden vanha, niin edelleenkin voi näillä tiedoilla, eli kuvitteellisella sähköpostilla ja tuolla näkyvällä salasanalla voi käydä minisuomi.fi-sivuston kautta ensin hakemassa päätöseditoria ja klikkaamalla avaa, niin pääsee tuonne päätöseditorin etusivulle. Päätöseditori itsessään näyttää siis tältä, kun tekee päätöksen, niin se on rakenteinen päätös, jossa on noita vapaatekstikenttiä, jossa on linkkejä sanastoon määritellyihin termeihin. Ja hienointa tietysti myös on se, että tämän ikään kuin ihmiselle tarkoitetun käyttöliittymän takana on koneluettava käyttöliittymä, tai tarkoittaa, että meiltä saadaan rajapinnasta ulos sitten koneluettavaa tekstiä, joka on JSON-muodossa. Näin. Päätän oikeastaan esitykseni tähän kyseiseen slaidiin. Hyvä, kiitoksia Mikael. Tutko tänne vielä sohvalle hetkeksi istumaan, niin jatketaan tästä aiheesta pikkasen. Jos haluaa hyödyntää nyt näitä yhteentoimivuusalustan sanastoja omassa työssä, niin täytyykö käyttää sit just nimenomaan tätä päätöseditorityökalua? Onko muita vaihtoehtoja? Ei, se on hyvä juttu, että yhteentoimivuusalustan sanastot ja muutkin työkalut, niin niihin on laadittu avoimet rajapinnat, jotka kun tiedustelee DVVltä eli alustan ylläpitäjältä, että mitkä ne on, niin ne on kyllä listattuna. Eli oikeastaan mistä tahansa ympäristöstä voidaan linkittyä suoraan sitten muun muassa sinne sanastotyökaluun. Näinpä, että tässä olikin se rajapintojen testailu se pointti, että ei tarvitse just tuota käyttöliittymää käyttää. No mitäs hyötypotentiaalia sä ajattelisit, että on sillä, että hyödynnetään näitä sanastotyökalun rajapintoja laajemminkin? No jos miettii, että nythän itse päätöseditori on kokeilu, mutta sitten jossain olemassa olevassa asiankäsittelyjärjestelmässä haluaisi hyödyntää just sitä, että oikeastaan riippumatta mikä tahansa teksti on tuotoksen kohteena, niin linkittämällä just sitten oikeaan sanastoon, niin kyllä siinä yhteentoimivuus lisääntyy, yhdenvertaisuus paranee, kun tekstin tuottaja varmistuu siitä, että hän käyttää oikeita termejä oikeassa merkityksessä, kun hän kirjoittaa jotain tekstinpätkää, lyhyttä tai pitkää. Eli kyllä tämä niin kuin on tämmöinen, niin kuin, tässä on isoja mahdollisuuksia just siinä mielessä, että me saadaan yhtenäisempiä tekstituotoksia, jossa noudatetaan sitä samaa terminologiaa, mitä joku on jo määritellyt valmiiksi, että näitä tulisi käyttää, ei keksitä pyörää uudelleen. Kyllä, ehkä se tehostaa vähän sitä tekstin kirjoittamista, kun ei tarvitse miettiä empiä eri termien välillä. Löytyy määritelmä saman tien. Kyllä. No, tuossa mainitsitkin, että tämä ei ollut nyt ensimmäinen editorikokeilu, tämä päätöseditori, että on ollut aikaisemmin lakieditoria ja kaavamääräyseditoriakin, niin kerrotko vähän näistä? Joo, eli koko tämä editoribuumi niin sanotusti alkoi vuonna 2020, kun mietittiin, että just yhteentoimivuusalustalle, kun synnytetään niitä sanastoja johonkin tiettyyn aihealueeseen, niin hetkinen, eikö lakitekstikin ole täynnä termejä? Ja päädyttiin yhteistyössä nyt ympäristöministeriön kanssa sitten käynnistämään 20 vuoden alussa semmoinen kohtuu iso kokeilu, jossa me tuotettiin ihan vastaavanlainen työväline lakitekstien valmisteluun. Eli lainvalmistelijoille tämmöinen, jossa se rakenne, joka nyt oli tässä päätöseditorissa tämmöinen päätös, niin siinä se oli käytännössä siis lakiesitys. Eli siellä oli kaikki pykälät ja momentit ja muut valmiina, ja niitä rakenneosia sitten lisäämällä tai poistamalla niin pystyy kirjoittamaan lakitekstiä ja sitten linkittämällä siellä pykälissä esiintyviä termejä sitten sovittuihin sanastoihin. Eli tämmöinen on itse asiassa edelleenkin pystyssä tuolla Minisuomessa. Kyllä on, ja ym.fi kautta yhteentoimivuussivulla muistaakseni siihen oikein linkit ja salasanatkin, että sieltä voi käydä katsomassa ja tutustumassa tähänkin. No miten tätä päätöseditorityötä, mitä tässä nyt tehtiin, rajapintojen pokkailua, niin miten tämä kannattaisi jatkaa sun mielestä? No kyllähän tämä on edelleenkin tämmöinen aihealue, jota pitäisi tutkia lisää, eli tätä tarvetta just tämmöisten perinteisesti niin kuin ihmisluettavien dokumenttien että saadaan niitä enemmän rakenteiseen muotoon ensinnäkin, ja sitten just se tietosisältö, että saadaan sitä yhtenäistettyä, niin ei pelkästään mun mielestä niin kuin päätösten osalta, vaan oikeastaan mikä tahansa julkishallinnollinen tai yksityissektorin prosessi, jossa tuotetaan jotain tekstiä, niin kyllä mä sanoisin, että se hyötyisi siitä, että mietitään, että hetkinen, että olisiko tässä jopa automatisaatiopotentiaalia, jos teksti ei olisikaan vain ihmisluettavaa, eli ei olisi vain pelkkä dokumentti, vaan se käytännössä olisi tämmöinen sanomarakenne,
ja sitten se sisältö tulisi just yhteentoimivuusalustalta. Me tiedetään, mikä se rakenne on, ja me tiedetään, mitkä ne sisällöt on, kun ne on jo määritelty ennalta. Kyllä sehän toki päätöstekstistä ylipäätään vapaan tekstin kentistä monikäyttöisempää kuin voisi rakenteellisena käyttää monessa yhteydessä. Kyllä. No hyvä, kiitos tästä esittelystä, päätöseditorin esittelystä. Ja siinä olikin meidän, voit siirtyä jo eteenpäin. Niin meidän tämän päivän infon esitykset taitaa ollakin nyt jo kasassa, ja jos joku esitys nyt jäi mietityttämään tai haluaisi tarkistaa se uudestaan, niin tästä riimiä voi sitten kelata taaksepäin, ja tallenne löytyy sieltä mainitulta nettisivulta ym.fi/yhteentoimivuus. Mutta vielä tässä ihan lopuksi, ennen kuin lopetetaan, niin otetaan vielä lyhyt katsaus siihen, että mitä tuleva kesä ja syksy tuo tullessaan tällä rakennetun ympäristön tiedon yhteentoimivuustyössä. Ja tästä meille kertoo lyhyesti tämän kevään ympäristöministeriön korkeakouluharjoittelija Elina Enqvist. Ole hyvä, Elina. Yes, kiitos. Ja hei kaikille, tosiaan mennään tästä eteenpäin, eli katsotaan nopeasti vähän, että mitä ajankohtaista meillä on tässä yhteentoimivuustyössä nyt kesällä ja sitten syksyllä. Ja tosiaan ruotsin ja englanninkielisiä käännöksiä on tulossa rakennetun ympäristön pääsanastoon sekä joihinkin tietomalleihin ja koodistoihin. Sitten sen lisäksi liikenneinfrastruktuurin sanasto julkaistaan alkusyksystä ja tulee sisältämään noin 100 käsitettä. Ja sen lisäksi myös rakennetun ympäristön sanastotyö jatkuu ja noin 200 uutta käsitettä tullaan sitten vuoden 2025 loppuun mennessä käsittelemään. Ja näissä aiheina on sitten muun muassa rakennukset, kaavoitus, asuminen ja kulttuuriympäristön suojelu. Sitten sen lisäksi käynnissä on uusia tietomallitöitä ja näissä sitten on kaavaselostus ja osallistumis- ja arviointisuunnitelma ja yleisen alueen suunnitelma aiheena. Sitten vähän tässä jo lähitulevaisuudessa on ajankohtaisena yhteentoimivuusalustan tietomallityökalun uudistuminen, joka tapahtuu sitten 12.6. Ja tässä uudessa työkalussa muuttuu muun muassa ulkonäkö sekä sitten näiden tietomallien laatiminen tänne työkaluun uudistuu. Mutta kaikki nykyiset linkit säilyvät ennallaan. Ja sen lisäksi sitten tämmöisiä pienempiä muutoksia, että muun muassa termi tietokomponenttikirjasto tulee poistumaan ja vastaava termi sitten jatkossa tällä uudella alustalla on ydintietomalli. Jes, mutta tässä kaikki näistä ajankohtaisista. Kiitos minun puolestani. Kiitos vaan, eli vähän tällaista uuden opettelua edessä tuolla yhteentoimivuusalustan puolella, ainakin minulla. Nyt onkin jo hyvä aika sitten kiittää kaikkia meidän päivän esiintyjiä. Meillä on ollut paljon mielenkiintoisia aiheita ja kiitos myös sinne ruudun päähän, kun seurasit tätä tämän päivän yhteentoimivuusinfoa. Ja toivottavasti sait näistä esityksistä uusia oivalluksia ja uutta sisältöä ja infoa omaan työhönsä. Seuraava rakennetun ympäristön yhteentoimivuusinfo, se järjestetään todennäköisesti joulukuussa ja silloin vedetään yhteen syyskauden rakennetun ympäristön yhteentoimivuustyön tapahtumat. Varmasti todennäköisesti juuri nämä kaavaselostuksen ja yleisen alueen suunnitelman työt, mistä äsken mainittiin. Siihen asti nyt sitten aurinkoista kesää ja kiitos